tervehdys, tässä Jesse Raatikainen Castbookin netti-tv:stä. Tänään me haastatellaan Roope Salmista, tämä on meidän ensimmäinen haastattelu ja kaikki menee just prikulleen napille. Näyttelijä, teatterijohtaja ja muusikko Roope Salminen, tervetuloa. Kiitos paljon. Mistä sä sait kipinän ryhtyä esiintyjäksi? Vaikea sanoa tarkalleen. Mä en usko, että kukaan esiintyjä niin pystyy ihan täsmälleen sanomaan. Aika monesti puhutaan siitä, että on aina ollut mun sisällä tai muuta tällaista. Ja siinä on varmasti aika paljon totta. Kallion lukion studioteatterissa me tehtiin Lokki-näytelmää. Mä näyttelin Trepleviä siinä ja se oli semmoinen eka niin kuin oikein roolityö. Ja se oli mulle hirveän tärkeä. Katri Kostiainen oli silloin ohjaavana opettajana ja ohjaajana siinä ja opetti mulle tosi paljon siitä, että millaista on niin kuin sit oikeasti näytellä. Jos pyörii tuolla ja tekee paskan liksalla niin kuin, mainoksia, mistä ei tykkää, niin siitä ei ikinä seuraa mitään hyvää. Että pitää olla selkeät tavoitteet sillä, mitä oikeasti haluaa urallaan tehdä. Ja pitää ottaa yhteyttä semmoisiin tyyppeihin, kenen kanssa haluaa tehdä töitä. Mun mielestä se ei ole pyrkyryyttä, jos laittaa Facebookissa viestiä jollekin hyvälle ohjaajalle, että hei, mä oon hyvä näyttelijä, sä oot hyvä ohjaaja, jos sulla tulee joku juttu, niin ota muun yhteyttä, jos tarvit jonkun honkkelin, kello majaa hampaat, niin I'm your man, niin siinä ei ole mitään pahaa ja sellaista pitää vaan vääntää. Sitten 49 kertaa se ei vastaa tai vastaa, että no sori, sä oot liian narukäsi tähän päärooliin ja sitten kerran 50 se natsaa ja se on tosi kiva. Niin, eli moka on lahja. Jos ei pääse kouluun, niin voi tehdä jotain muuta. Ja mä yritän aina kaikille painottaa sitä, että jos joku tippuu ja sanoo, että no aina on ensi vuosi, niin mä yritän sanoa, että aina on tää vuosi. Sulla on tää vuosi aikaa myös. Sulla on tää vuosi aikaa käydä koekuvissa, tutustua ihmisiin, hakee ylioppilasteattereihin ja perustaa omia ryhmiä, saatana avata oma teatteri, jos sä haluat. Mä oon 24-vuotias kouluttamaton ihminen ja mä avasin oman teatterin. Se ei voi olla mahdotonta niin kuin muillekaan ihmisille. Tästä me päästäänkin loistavasti sitten seuraavaan aiheeseen. Mikä on niin kuin klubiteatteri? Mikä se on ton? Se on teatteri. Se on teatteri Yrjönkadulla Lebonkin tiloissa, joka toivottavasti ei ole mennyt konkurssiin siinä vaiheessa, kun tää video tulee ulos. Se on siis tämmöistä perinteistä ravintolateatteria ja sitten vähän uudenlaista konseptia yhdistelevä teatteri. Siellä on siis Martti Suosalo esiintynyt Mielipuolen päiväkirja ilmeisesti. Joo, ja esiintyy vielä tänä vuonna. Joo. Siellä on muutama ilta siellä. Ja buukattiin Martin bändikin sinne myös vielä. Silloin bändi on. Okei, siistiä. Kyllä. Kaikkea tulee esiin. Joo. No joo, entäs siellä on kursseja myös järjestetään. Joo. Siellä on improkursseja. Joo. Siellä on improkursseja ja siellä on stand-up-kursseja. Improkursseja ei taida tänä vuonna enää olla. Okay. Mutta stand-up-kursseja on ja sitten jotain liikkeellisiä. Mä en ihan varma. Klubiteatteri.fi osoitteesta löytyy kaikki, mitä siellä on. Kaikki tiedot. Ja sitten Alaston klubi. Alasti-klubi. Anteeksi, kun mä tälleen ihan tässä niinku päälle pääsmäränä alan heti korjaamaan, mutta Alasti-klubi on sen nimi. Siellä on Tuure Kilpeläinen oli nyt ja siellä oli ihmiset niinku taputti seisalta ja itki ja joku mummo huusi, että tämä on parempaa kuin vain elämää. Et se oli tosi onnistunut ilta. Nytten Olavi Uusivirta on seuraavaksi se Tanssi Kela ja Edu Kettunen. Et siellä on ihan kova line-up. No, se on semmoinen klubi, missä nämä laulaja- ja lauluntekijät tulee sinne kertoo omista biiseistä ja vetää ne yksin siinä lavalla. Ja Elias Kaskinen haastattelee heitä näistä kappaleista ja heidän uristaan. Ja se on kyllä semmoinen, että siellä kyllä silmät kostuu. Meikäläinen on Roope Salminen, meikäläinen räppää, näppää ja mä oon teatterijohtaja. Mä haluan olla nykyään vakavasti otettava artisti. Että kyllä mä rakastettu olen. Roope Salminen ja koirat perustettiin 2010 loppuvuodesta. Ja se oli alun perin tarkoitus olla yksi keikka, mikä meidän piti vetää. Ja ei jäänyt siihen yhteen, ollaan keikkautu vähän enemmän sen jälkeen. Mä oon oppinut sen, että jotta voi onnistua, niin pitää epäonnistua ehkä 50 kertaa. Et kaiken voi opetella, jos on niinku se motivaatio siellä, jos on joku selvä tausta. Esimerkiksi silloin, kun me perustettiin toi bändi, niin mä tiesin, että tässä bändissä on paljon potentiaalia, mun vaan pitää opetella räppäämään. Ja nyt mä oon sen mielestäni tehnyt, mä oon ihan ok. Tietäkää oma tasonne ja parantakaa sitä, jos on tarpeen. Ja yleensä se on. Joo. Teattereita menee nurin koko ajan, tämmöisiä yksityisesti toimivia teattereita, esityksiä perutaan ja kaikki sanoo meillekin, että on ihan mahdotonta niin kuin tehdä voittoa tällä alalla. Nyt ensimmäinen vuosi näyttää siltä, että tehdään voittoa jonkun verran ja toivottavasti ensi vuonna enemmän. Jotenkin mulla on aina ollut semmoinen hullu
ajatusmaailma itselläni. Jos joku sanoo mulle, että toi ei ole mahdollista, niin sit mä haluan vaan näyttää, että se on. Vähän sama kuin aikoinaan me perustettiin Kolina-niminen improvisaatioryhmä, niin meille sanottiin, että ei tosta voi tehdä ammattia. Ja nyt 7 vuotta siihen meni, mutta nyt me tehdään kuitenkin 100 keikkaa vuodessa ja se on ihan semmoinen niin kuin hyvä sivutulo kaikille meidän näyttelijöille. Se on varmaan Suomen suosituin impro tämmöinen ryhmä. No on se tällä hetkellä joo, että Stella Polaris on varmasti tunnetumpi ja näin, mutta kyllä me tällä hetkellä keikkaillaan eniten ja vedetään eniten väkeä kyllä. Että kyllä se on ihan, näin voi sanoa, kyllä ollaan me tällä hetkellä Suomen suosituin varmaankin. Mutta katsotaan mitä sieltä tulee kilpailijoita sitten tämän videon jälkeen. Kannattaa perustaa omia ryhmiä ja niin kuin pitäkää ittenne nälkäisinä ja pitäkää meidät varpaillamme. Klubiteatteri on Le Bonkissa avoinna tiistaisin, keskiviikkoisin, torstaisin ja lauantaisin ja www.klubiteatteri.fi, sieltä voi käydä katsomassa. Ja Roope Salminen ja koirat yhtyeen Bisonit kappale on edelleen listoilla, se kannattaa YouTubesta käydä katsomassa. Siellä on kuulemma paljon hyvää näyttelijätyötä. Varsinkin Rudolfin näyttelijätyö on loistavaa. Näytteleekö Rudolf? Rudolf näyttää asfalttisoturi, se ratsastaa hevosella, se kannattaa käydä tsekkaa. No niin. Kiitos. Kiitos. Mä oon Toni.